Esittelen Makitan 2x18 voltin hiiliharjattomalla moottorilla varustetun akkupuukkosahan DJR360. Puukkosaha on varsin monikäyttöinen työkalu monissa rakentamisen työkohteissa. Kone toimii 36 voltin jännitteellä, joten tässä mallissa riittää voimaa ja tehoa esimerkiksi raskaisiinkin purkutöihin ja metallin sahaukseen. Makitan 36 voltin laitteet toimivat kahdella 18 voltin akulla, joka ainutlaatuisella tavalla liittää 36 voltin laitteet laajaan Makitan 18 voltin tuoteperheeseen. Puukkosahan hiiliharjaton moottori on vähän virtaa kuluttava ja myös kompakti, noin 30% pienempi ja kevyempi perinteiseen hiiliharjamoottoriin verrattuna. Hiiliharjaton moottori on myös huoltovapaa ja pitkäikäinen. Koneessa on valittavana kaksi iskunopeutta ja kulloinkin oikea sahausnopeus voidaan kätevästi säätää kytkimestä esimerkiksi sahausta aloitettaessa. Suuri iskuluku ja 32 millin iskun pituus antavat tehoa purkutöihin ja kipinättömään sahaukseen. Terän vaihto ja terävasteen säätö käy kätevästi ilman työkalua. Etuvasteen säädöllä voidaan rajoittaa terän tehollista pituutta sekä käyttää hyväksi koko hammastettu pituus esimerkiksi metallia sahattaessa. Samanpaksuista materiaalia sahattaessa hampaat kuluvat vain osasta terää ja uudet terävät hampaat saadaan käyttöön etuvastetta siirtämällä. Makitan laajasta terävalikoimasta löytyvät terät puun, metallin ja monen muunkin materiaalin sahaamiseen. Puukkosahassa on uusittu iskumekanismi, joka aikaansaa nopeamman liikkeen terälle työstösuuntaan nähden.